Huomenta kaikki. Kello on 8 aamulla ja nyt pitää lähteä vittu käymällä. Lääkärissä. Käyn hakemassa se laite ja sitten ottaa ne verikokki. Pitää ne 10, kun ne pitää nyt ottaa aamulla ja en oo syönyt enkä juonut enkä mitään muutakaan, että eilen illasta lähti ollut syömättä ja juomatta. Aamulla ei saanut kanssa, ei saa juo eikä syö mitään. Kokkit kävän nyt, verikokkit ja jokuhan siellä teppel kanssa, että jotta ja paniikkihäiriö olisi. Ei se paniikkihäiriö kyllä oo, että kyllä siinä pitäisi olla ihan erilaiset nuo jutut, että no toki voipa niissä varmaan olla rytmihäiriöitä, kenellä niitä on tietänne, mutta se minua, että pitäisi se niinku jostain johtuu, että jostakaan se pitäisi niinku se paniikki, eikö siinä minun tietystäkseni, niin pitäisi jostain se paniikki kohtaisi tulla. Tai että se nyt tyhjästä tulee. Tai että se nyt pystymme tästä voi tulla paniikki kohtaisi, jos näet mitään paniikko. Että minun mielestähän ne paniikkikohtaukset niin liittyy nimenomaan johon kuolemanpeleikkoon tai just semmoiseen vastaavaan tai johonkin muuhun, onko niitä jotta niin ihmisten ilmoilla peleikkoa tai jotta liikkumista tai tämmöstä, mutta kun ei mulla mitään tämmöstä ole ikinä ollut ja että jos se pystymme tästä niinku ruppee sydämen rytmihäiriötä lyömmä, niin minä eppelen vuotta kahta vaihtoehtoa. Joko se on kilpiraahone vaikka kiekolla tai sitten tämä on vaan niin sanottua ylirasitusta. Minäkki kun on heilunut sillä salilla, niin jos nyt ajatellaan näin, niin kylmästi, niin minä niin kuin viime keväästä lähti, kun minä olen tätä urheiluhommaa vetänyt, niin siinä nyt ei hirveesti ole semmosia niin sanottuja lepojaksoja välissä. Ja siinä on vedetty yli vuosi, niin joo, että minä aina viikonloput silloin tälle, mutta se saattaa olla, että jos on jossain vaiheessa niin kiekolle mennyt, niin se ei ole kerennyt ikinä edes palloa tuolla kunnolla. Ei vittu tätä Iisalmen touhua, saatana, vittu mitään. On tämä lääkäritoiminta tiellä ja tämä terveysoto, niin tämä on niin persen reiästä, eikö näille vittu ruppe kukka mitta tekemään. Ensin minä menen tuonne, niin vittu, tiellä sanoo eilen ensin lääkäri, kun minä käyn sillä vitun päivässä, että mene tänne terveyskeskuksen, tiellä otetaan verikokkeita, annetaan sulle se vitun laite, niin tuolla ovat ihan kujalla. Ihan vitun kujalla. Tuolla sanoo akka, että lääkäri on kirjoittu, ei nämä lääkärit tiedä, kun ne on ulkopuolisia. Vittu, mene tänne. Siellä otetta ja sen jälkeen sinun pitää mennä, pitäisikö sinun mennä akuutti, että arvioimaan tilannetta uudestaan, että onko sinulla mitään oireita, pitäisikö uudestaan. Näistä vittu akka, etkä sinä nyt tajua, saatana, että kun mulla perkele tullut niitä rytmihäiriötä, saatana, niin voi vittu mitään urpoja nämä on. Näihin saatanan laitosten välillä, niin ees taas juosta perkele. Ihmettelen sitä syvästi, jos se eilen sanoo sen lääkäri, minä sanon tuolle akallekin, että jos se eilen sanoo sen vitun lääkäri, että hae tuolta se laite, millä seurataan 24 tuntia, että suohan kiinni niitä rytmihäiriöitä ja näin, niin se laite nimenomaan rekisteröipi, niin ei. Ei nämä lääkäri ei tiedä. Ei se tiedä, kun se tuo hoitaja tiesi nyt tämä vittu mikä lie hoitaja infoluukulla, niin tämä tietää nyt paremmin sitten kuin se lääkäri, niin onko teillä, ei vittu. On tämä semmonen arvauskeskus, että ei niinku, ei mitään järkeä, saatana. Mene sinne ja mene tänne, vittu. Saatana. Joo, nyt on tiellä niin verikoe otettiin ja verikokkeet sitten pissakoe vielä. Siinä ohit. Pitäkää esinaakanne taakse.
Joo, nyt me lähdetään arvokaskeskuksesta. Arvokaslaitoksesta helvetti. Tosiaan, kun minä olisin yksityiselle ollut menossa ja minä rupesin pyytämään, pyysin noilta tietoja, antakkeen nyt ne sydänvilimit sun muut ja kaikki tiedät mukka, niin minä lähden yksityiselle, että tähän työtielä, kun sanoin tosi, että kun ei tästä tule mitään kertoa tästä touhusta, kun ette tiedä mihinkä pitää mennä ja mitä pitää tehdä, niin vaihdettaa sitten yksityiselle. Sitten ne tosiaan, niin sitten rupesi se hoitaja tuolla selvittelemään tuossa uudestaan. Ja tuota ohjas sitten uudestaan lääkärille. Ja tuota, nyt on eri lääkäri ja lääkäri sanoi heti kun meni huoneessa, että ei tainnut mennä ihan hommat nappiin. Mä sanoin, no ei mennyt hommat nyt nappiin. Että, tuota, ei teillä kukkat tie mitään ja näin. Niin. Mutta siellä sitä rupesi sitten tiettyä taas löytymään ja tuota, no tuossa taas jouduin tunnin oottelemaan, sitten pesin verikokkeseen ja tämä lääkäri sanoo nyt, että ne rytmihäiriöt johtuu semmosesta josta, että todennäköisesti, että siellä on semmonen joku sydämen, sillähän siellä on joku semmonen niinku kierukka tai joku vitu ympyrä, mitä että se niinku kierrettää joku sähkö tai mikä ei ole semmosia tullut, että se aiheuttaa niitä, että sen pystyy sitten, jos se jatkuu ja jatkuu, niin polttamaan pois. Niinhän se joku sanoi kyllä kommentissa, että jouluttaa laserilla tai jolla polvettu, niin semmonen. Ja tuota, että ne ei nyt ne ei annakaan sitä laitetta, millä seurataan sitä. Mutta tuossakin on minusta jännä, että eilinen lääkäri sanoi ihan eri lailla. Se mieräs niinku sen laitteen. Ja siitä ne ei tiennyt hevon vittuakaan nyt. Että tämä on niin sekaavataan tämä, niinku tämä touhu, että nyt on otettu verikokkeet, 6 purkkia otettiin verta ja kusikoe. Ja ne kattoo nyt kaikki niistä läpi. Kaiken mahdollisen. Minä tuossa kahden aikaan soitan sinne sitten ja kysyn, että onko siellä mitään. Ja niissä jos ei ole sitten mitään, niin sitten ollaan tuossa ihmetellä, että en minä tiedä. Tämmöstä tämä on ja arvosanansa ei voi antaa kyllä Iisalmen saari kuin 0/5. 0/5.